Oikein hyvää torstaita vaan kaikille. Kävin tuossa vähän asioilla ja näin, niin poikkesin tuolla Patelan grillillä, eli AMJ-grillikioskilla, ja otin sieltä tällä kertaa testiin tämmösen lihapiirakka kebabilla. En oo aikaisemmin koskaan lihapiirakkaa kebabilla testannut, niin testataanpas nyt sitten tällä kertaa. Tosiaan, niin näpä siirryn tuohon pöydän ääreen, niin jatkamme kohta. Joo, siinäpäs se on, ja tämä nyt ehkä vähän saattaa olla jäähtynyt, koska tosiaan tulin kotia syömään, ja mä en vein tuossa tuo kotia tullessa sille tuttavalleni makkaraperuna tuplamakkaralla. Hän ei ole Patelan grillin eväitä koskaan ennen syönyt ja näin, niin oli tuossa puhetta eilen, että voi sieltäkin joku kerta tuoda ja näin evästä, että on ihan, hänhän on antanut niitä lounasseteleitä mulle, niin että voin käydä mistä vaan hakea ruokaa ja tuoda hänelle sitten. Vein tosiaan hänelle se annoksen, hän siinä heti sitä kerkesi maistelemaankin, niin kehuu kyllä, että on hyvät, ja annos koko kyllä miellytti myös. Mutta maistellaanpa tästä tosiaan tätä lihapiirakkaa kebabilla. Jos meikin ehkä pitänyt laittaa lautaselle. No, koitetaan nyt tästä saada tätä testattua. Noin. Joo, vähän on jäähtynyt kyllä, mutta siellähän kebabiakin on ihan mukavasti, että tämähän on sitä pakastekebabiahan tämä on, mutta vaihteeksi kyllä tosi hyvää. Että näin. Tämä hinta oli 5,80 €. Tai minun mielestä älyttömän paha hintana kuitenkaan. Että oli ilmeisesti joku uusi myyjä siinä, tai ruoantekijä, semmoinen nuori nainen siinä, niin teki kyllä nopeasti nämä, tai tämän ja sen tuplamakkaraperunat, että ei siinä kyllä ruuhkaakaan ollut, että. Mutta tosiaan, on hyvän makuun, että varmaan ihan siinä tuoreeltaan syötynä, niin olisi ollut vielä parempi, olisi ollut kuumempi tämä ja näin. Mutta niin, erittäin hyvä on joka tapauksessa. Ja huomasin siinä, kun odottelin näitä eväitä, niin oli muutamien annosten hintoja oli vähän nostettu, että makkaraperunan annoksien hinta oli nostettu 50 € esimerkiksi. Että sekin makkaraperunat tuplamakkaralla niin maksaa nyt 6,50, mutta se on siihen kokoon nähden ja näin, niin vieläkin tosi edullinen, että ei kyllä ole hinnalla pilattu vieläkään. Olisi ollut tosiaan lautaselle pitänyt tämä laittaa, niin
Mutta niin, kyllä tätäkin AMJ-grillin lihapiirakkaa kebabilta, niin kyllä tätäkin voi kyllä suositella, että on hyvän makuinen. Juomaksi on tällä kertaa Coca-Colaa. On kyllä. Täytyy sanoa, että on hyvä annos. Tämmöstä. Eikä tässä. Minä syön tämän loppuun ja semmoista. Katsotaan taas, että mitä tässä seuraavassa videossa keksitään. Oli tarkoitus tällä viikolla tehdä se kokkausvideokin, mutta se nyt ainakin näillä näkymin siirtyy sitten, että jos ei huomenna tule kokaattua. Todennäköisesti en huomenna kokkaa, mutta katsotaan nyt. Ja tuossa ostin yhtä makkaraakin tuossa yksi päivä, niin voisi sitäkin grillata, tehdä makkaratestiä. Oli vähän semmoinen erikoisempi makkara, tai ainakin paketti oli erikoisemman näköinen ja näin, mutta katsotaanpa nyt, tuolla pakastimessakin olisi muutamia makkaroita, mitä pitäisi testata, mutta katsotaan nyt, mitä tässä keksii. Mutta tosiaan tämä AMJ-grillin lihapirkka kebabilla. Tämä tosiaan pikkusen kerkesi jäähtyä tuossa matkalla, mutta niin. Annetaan tälle arvosanaksi 4/5. Suosittelen. Eipäs tässä tämän kummempia. Palaamme aiheeseen kun, tai asiaan kun aihetta ilmenee. Nämä kuvat ja nämä tunnelmat. Se on moro!